Chadam, Raapon jakso 284. Ja niin tämän päivän aiheena on... Aikamoista pääsiäisherkkuu sanoisin. Niinkö? Ei ole mämmiä. Ei. Ehkä vähän kinderyllätyksen tyylinen juttu. Niinkö? Joo. Nyt mä en yhtään seuraa. Nyt on tämmöisen Finatsu-markkinoiden oikea tämmöinen herkkupala. Ja meillä on hyviä case-esimerkkejä. Me käydään tää läpi. Joo. Ja mieti, melkein 300 jaksoa ja meillä on syvennytty tämmöiseen aiheeseen aikaisemmin näin syvällisesti kertaakaan. Tai sitten me ei vaan yksinkertaisesti muisteta sitä, koska niitä jaksoja on tosiaan melkein 300. Niin, siis dementtia, mutta niin. Kaikki on mahdollista. Tämän päivän aihe joka tapauksessa on julkinen ostotarjous. Ja otsikko, me ollaan otsikoitu se näin. Julkinen ostotarjous / juridinen miinakenttä. Meinaat sä kertoa meille kuulijoille kaiken, mitä pitää tietää julkisesta ostotarjouksesta tänään? No niinhän me meinataan. Eikö tämä kuulosta maailman tylsimmältä aiheelta? Miten tämmöisestä voi jakson tehdä? Hei, come on. Joku tiedätkö, quality check meilläkin pitäisi olla, että mitä me tänne eetteriin yritetään vyöryttää? No mutta me vyörytetään yleensä tällaista ajankohtaista asiaa. Ja nyt tosiaan niin kuin Axel KKR, Longpath ja Briarwood, tällaisia niin kuin ulkomaalaiselta kuulostavia tahoja, niin ne teki ostotarjouksen Basvaresta. Basvaresta? Joo, julkisen ostotarjouksen Basvaresta, missä ne maksaa osaketta kohti 40,1 euroa, ja spottihan oli jossain 20 tuntumassa. Mutta sen lisäksi, niin kuin tiedetään, niin Netflixhän teki äskettäin tai vähän aikaa sitten tarjouksen Next Gamesista, ja Elon Musk Twitteristä, ja tämä jälkimmäinen säätöhän on päällä niin kuin mitä suuremmassa määrin, että tämä on niin kuin siinä mielessä elämä ajan hermoilla. Siis mitä ihmettä tämä SpaceX ja Tesla-miljardööri Elon Musk, joo, tämmöinen kaikkien ihannoima sarjayrittäjä, hän nyt on päättänyt ostaa Twitterin. Kyllä. Tämmöisen sosiaalisen median kanavan, missä voi lyhyitä viestejä ja hymiöitä laittaa kavereille. Kyllä, hän on itsekin niin kuin Twitterin suurkuluttaja tai käyttäjä tai sisällöntuottaja, miten se nyt sitten määrittää. Ja hän haluaa omia Twitterin, hän haluaa se itselleen vai? No hän ilmeisesti haluaa tehdä sille jotain muuta kuin sitä, mitä nyt ollaan tekemässä. Hän on niin kuin kritisoi muun muassa näitä mainoksia ja näitä sisältörajoituksia, että hän haluaisi palauttaa Twitterissä tällaiseksi maailman kattavaksi vapaan puheen ja keskustelun plataksi, eli kuvainnollisesti palauttaa yhden tietyn presidentti Trumpin Twitterin tilin ilmeisesti, jossa hän ei nyt sitten ottamatta siis kantaa tähän, mutta muus kaikesta päätellen ei tykkää siitä, että puhetta ylipäätään rajoitetaan. Että se pitää sitten saada olla ihan vapaata, vaikkakin siellä on, saattaa olla disinformaatiota seassa tai tällaista agitoimista tiettyä ihmisryhmää kohtaan tai muita tällaisia lieveilmiöitä, joita normi länsimaalaisessa yhteiskunnassa kuitenkin koetaan niin kuin hieman ongelmallisiksi molempia kantoja huomioiden. Että toisaalta vapaa puhe, mutta toisaalta sitten siitä syntyy ihan oikeita ongelmia ja kuolleita ihmisiä, että missä se tasapaino on. Ja mä uskon nyt sitä mieltä, että se tasapaino keskipiste pitäisi olla jossain muualla. Joo, no tämähän on just semmoinen tilanne, kun markkinatilanne, kun monella firmalla business sakkaa nytten, että oikeasti ei sitä kasvua enää löydy, ja osalla firmoilla kassa pullistelee tämän pitkän kasvun jälkeen, että okei, meillä olisi vaikka miten paljon rahaa ostaa joku firma, ja nyt niitä alkaa tulla kuin sieniä sateella. Mutta se, että kun me puhutaan tämmöisestä julkisesta ostotarjouksesta, eli pörssifirma, joku haluaa sen ostaa, niin sehän eroaa tämmöisestä ei-julkisesta ostotarjouksesta, että kuka tahansa voi sopia yksityisen firman omistajan kanssa, että jes, me ostetaan teidät ja tässä on rahat ja jos diili syntyy, niin kättä päälle ja rahat ja firma vaihtaa omistajaa ja that's it. Kyllä. Mutta tässä julkisen firman ostotarjous, niin tämä onkin aika trikki juttu. Kyllä, koska se ei tapahdu yhtään samalla tavalla. Ei, se perustuu siihen, että kaikkia omistajia, osakkeenomistajia
tulisi kohdella tasapuolisesti. Se on hyvä. Ja siihen syntyy sitten tietenkin ongelma, jos on joku osakkeenomistaja, joka haluaa ostaa koko roskan. Ja siinä prosessissa sitten niin kuin tehdä erilaisia asioita, jolloin se periaatteessa se osapuoli sitten on vähän eriarvoisessa asemassa tai asettaa ne muut osakkeenomistajat eriarvoiseen asemaan. Mutta ei mennä asioiden edelle, vaan aloitetaan ikään kuin alusta, eli siitä, että miten tällainen julkinen ostotarjousprosessi lähtee ikään kuin liikkeelle. Yrityskaupoista ylipäätään, niin niistähän voi olla hyötyä. Puhutaan synergioista. Joku on keksinyt jonkun sairaan hyvän systeemin, joka toimii 3 markkinassa, mutta sitten on se muu markkina kokeilematta tai siellä ei ole niin kuin presenssiä ja sitten huomataankin, että hei, että tuossa on tuollainen kilpailija, ne tekee vähän hassulla tavalla juttua, ne ei saa sitä oikein yhtä kannattavaksi kuin me. Mutta niillä on asiakkaat, toimitusketjut ja kaikki olemassa näissä maissa, mihin me halutaan mennä näihin markkinoihin. Että nyt täytyy keksiä joku kikka tähän väliin. Mitä me keksitään? Joo. Ja silloin se yksi ajatus, mikä voi laskeutua itse kunkin tietoisuuteen, on se, että ostetaan se. Ihan tosta noin vaan. Joo. Ja se on itse asiassa ihan tosta noin vaan, koska rahoitusta hyville ideoilla löytyy aina. Siis näin se vaan on. Eli periaatteessa sä mietit tätä mielessä, näet kohdeyrityksen, teet PowerPoint-dekin valmiiksi, missä sä kerrot, että sä yhdistät nämä 2 firmaa, saat synergiat, nyt sä tarvit enää rahoituksen ja käännyttää ne ostettavan firman osakkeenomistajat, että tämä on hyvä diili kaikille. No periaatteessa näin, mutta ensin se alkaa ehkä siitä, että arvioi, mikä se kohdeyrityksen arvo on. No jos se on pörssiyhtiö, niin sittenhän se voi helposti laskea, että mikä se markkina-arvo on tällä hetkellä. Mutta tässä mennään siihen, että jos sä lähtisit itse tankkaamaan sitä olemassa olevaa pörssiyritystä sillä, että sä oikeasti isolla kädellä ostasit sitä pala palalta, osake kerrallaan sieltä nykyisiltä osakkeenomistajat, niin se helposti se kurssi lähtisi ylöspäin. Sieltä tulisi niin paljon sitä ostopuolen kysyntää, että ja myyjät olisi ihmeessä, että mitä siellä nyt tapahtuu oikein. Joku muukin ostaja saattaisi hyppää siihen, että hei, mikäs tämä sentimentti on nyt todella kuuma. Että mäkin ostan, koska todennäköisesti se kipuu vielä ja mä myyn vähän kalliimmalla pois. Niin eihän se nyt näin onnistu välttämättä. Ei ollenkaan. Ja lisäksi niin siinä tulee sitten nämä liputussäännöt vastaan, eli sä joudut kertomaan, että kuka siellä ostelee. Ja se ei riitä, että sä ostat bulvaaniyhtiön, vaan sun täytyy kertoa se niin kuin loppuomistaja, beneficial owner määritteisesti, ja liputtaa sen beneficial owner määritteisesti näissä liputuskohdissa. Ja ne liputuskohdathan on tunnetusti siinä kohtaa, kun tämä ostava yritys menee niin kuin yli 5% omistuksen alhaalta ylös, tai nämä liputusrajat on itse asiassa 2 suuntaan, että jos sä menet yli tai tuut ylhäältä alas, niin sun täytyy kertoa siitä. Julkisesti kerrotaan kaikille, että täällä on kovaa kysyntää, täällä on uusi kilpakosia ilmaantunut tähän firman renkaita potkimaan. Joo, ja näin ollen, niin sä joudut liputtaa 5% kohdalla, 10% kohdalla, 15% kohdalla, 20% kohdalla, 30% kohdalla, 50% kohdalla, 2/3% kohdalla, tai siis 2/3 kohdalla, ja sitten 90% kohdalla. No siinä saa reivaa lippua salkoa koko aika. Joo, eli se että sä tavallaan niin kuin ikään kuin salaa ostat, niin se ei niin kuin tällaisessa julkisesti noteeratussa yhtiössä onnistu. Ja näin ollen sun täytyy siis tehdä tällainen niin kuin sinun täytyy laskeskella ja tehdä konkreettisesti jonkunnäköinen ostotarjous. Ja se lähtökohtaisesti näin, että okei, mikä se kohdeyrityksen arvo on, siis markkina-arvo, ja mikä sen kohdeyrityksen arvo on tälle ostajalle. Ja nyt jos tämä keissi oli just tämä, että tämä ostajalla on super, hyper, duper menestynyt 3 markkinalla, se on osoittanut, että se bisnesmalli toimii, se rokkaa, ne on keksinyt jonkun pienen tweakin siihen omaan tekemiseen, joka tekee niistä siis sairaan kannattavia, ne kasvaa niin kuin double digit ja kaikkea tällaista. Ja huomaa, että organisesti tässä ei ole mitään järkeä niin kuin organisesti lähtee uusiin markkinoihin, kilpailla ne muut pois hengiltä ja näin, vaan tässä itse asiassa voisi olla järkevää ostaa toi kilpailija tuosta,
jolla niin kuin, ne on periaatteessa oikeassa, mutta ennen kaikkea niillä on niin kuin se markkina jo hallussaan. Ja silloin se logiikka on yleensä se, näin karkeasti, että huomataan, että hei, että jos meillä olisi omistettaisiin toi firma, niin meidän yhteislaskettu arvo olisikin enemmän kuin osien arvo. Eli 1+1 on ehkä 3. Tai 15. Siis se voi olla niin kuin merkittävästi enemmän. Tyypillisesti niin kuin helposti tuplat. Ja siitähän se sitten lähtee, että okei, sanotaan nyt näin, että 1+1 onkin 4. Sitten toteaa, että no hitto soikoon, että mehän voidaan maksaa ihan hyvää preemia tuosta kohdeyrityksestä, koska tämä on vaan järkevää tehdä. Ja tyypillisesti, jos sä ostat niin kun 2 ammattiomistajan välillä, että se ei ole julkinen yritys, niin jos mä olisin myyjän puolella, niin se neuvonanto olisi se, että mä haluaisin tietää, minkä arvoinen tämä kohdeyritys on tälle ostajalle, ja sitten se lisäarvo, mikä siitä niin kuin on laskettu syntyväksi, niin mä haluan siitä puolet, kun mä sen firman tälle myyn. Ja tämä on itse asiassa kuulostaa hurjalta, mutta tämä on ihan realistinen tavoite, että jos sä oot niin kuin kohdeyrityksen edustaja tai omistaja, niin sun kannattaa totta kai selvittää se, että minkä arvoinen tämä kokonaisuus on tälle ostajalle, ja se lisäarvo, mikä siitä syntyy, niin sä haluat siitä puolet myyntihinnan muodossa. Todella ahnetta. No, mutta kuitenkin, niin tämä on tavallaan tällainen niin kuin lähtökohta neuvotteluihin, ja sitten on erinäisiä asioita, jotka vaikuttaa siihen. Mutta nyt, jos palataan tähän niin kuin ostajayritykseen, niin se on niin kuin tehnyt tällaisen harjoituksen, katsonut mitä osat maksaa, katsonut niin kuin arvioinut sen, että suunnilleen mille hehtaariluvulle me päädytään, jos me yhdistetään nämä 2. Sitten huomaa, että okei, 1+1 on 4, joten ehkä se 50 preemio tähän markkinahintaan nyt riittäisi, jos me tehtäisiin sellainen ostotarjous, koska silloin me saadaan kuitenkin paljon itsellemme. Niin, tässä on niin paljon epävarmuutta mukana, siinä on pakko jäädä vähän niin kuin marginaaliin itsellekin, tehdä laskelmat ja sitten mietitään sitä, että onko se 50 nyt esimerkiksi tässä esimerkkitapauksessa semmoinen, mikä riittäisi niille sen ostettavan firman osakkeenomistajille, jotta ne hyväksyisi tämän. Juuri näin. Lähtökohtaisesti tietenkin ostajan haluat maksaa mahdollisimman vähän. Mutta se preemio, mitä sä oot niin valmis maksamaan, niin se riippuu niin erinäisistä asioista. Mutta siis tavoitehan sulla ostajana on se, että sä maksaisit mahdollisimman vähän, mutta kuitenkin tarpeeksi, että kaikki lähtisi kirkuen mukaan tähän hommaan. Ja se, mistä preemio niin tavallaan muodostuu, niin totta kai historiallinen kurssikehitys. Basvarassa nähtiin, että Basvaran spottihan oli ollut 40 paremmalla puolella. Ja nyt sitten se on tippunut markkinasentimentistä ja muista asioista johtuen niin johonkin 20. Ja siinä vaiheessa, kun nämä ostajat nyt sitten teki tämän ostotarjouksen, niin katsoi, että se on ihan fair, sen, niin kuin, että maksaa sen jotain 40, joka on lähes 100% preemio. Koska se on just äskettäin ollut siellä, että markkinaliikkeet on markkinaliikkeitä ja sitten kuitenkin arvo on jotain muuta kuin välttämättä just se markkinaliike. Ja näin ollen niin se historiallinen kurssikehitys vaikuttaa. Jos sulla on yritys taas sillä tavalla, että se on niin kuin ATH-ssa, eli korkeammalla tasolla kuin ikinä, niin sitten se preemio ei välttämättä ole yhtä hurja. Historiallinen kurssikehitys vaikuttaa. Ja vähän se, että miten epätoivoinen se ostava yritys nyt on, että miten tärkeä palanen tämä on. Tai myyjä. Niin, jos on niin kuin ainoa palanen markkinalla, että se on joko tämä tai ei mitään ja se on niin kuin kuoleman kysymys, niin voi olla, että ne haluaa maksaa siitä korkean preemion. Ja preemiohan täytyy aina olla, koska eihän kukaan myisi alihintaan, koska pörssissä sillä on jo hinta, niin sen alle ei voi mennä. Voi mennä aina vaan ostotarjouksessa sen päälle. Kyllä. Tai sitten niin kun sä puhut tuosta, että mitä me epätoivoisessa tilanteessa ollaan, niin se voi olla, että kaikki tietää, että ostaja on mokannut jotain, se strategia menossa Kankkulan kaivoon ja tuosta tarjouksesta tämä ostotilanne on sellainen opportunistinen, että nyt ne on lirissä, nyt me ostetaan se pois halvalla. Tällaistakin totta kai näkyy. Sitten sellainen asia, mikä vaikuttaa preemioon, on se totta kai, että kuinka hajautettua se omistus on. Että jos sulla on niinku 1,000,000 omistajaa, jotka kaikki omistaa miljoonasosan, niin se on vähän vaikeampi haalia se omistus itselleen. Ja kuin jos sulla on sellainen, että sulla on
pari keskitettyä omistajaa, jotka omistaa yli puolet, sanotaanko näin. Tai sulla on niin kuin 3 omistajaa, jotka omistaa sen 50%. Niin silloin sä tiedät tavallaan, että sulla on, niin kuin sä saat sen hallituksen puoltamaan tätä, jos sä sovit näiden kanssa niin kuin, tavallaan niin kuin tunnustelet, että okei, että tähän tasoon tämä saattaisi niin kuin lentää. Eli tuut potkii sinne renkaita, vähän tunnustelet maaperää, kuinka suosiollinen olisi tämmöiselle ostotarjoukselle, juttelet etukäteen, eli sä et suoraan tuu sen ostotarjouksen kanssa kävele sisään, vaan sä mietit näitä sun vaihtoehtoja siinä, punnitset niitä. Ja tämä on tosi niin kuin kinkkistä hommaa siinä mielessä, että julkinen yritys täytyisi aina sit heti ilmoittaa merkittävistä asioista, niin kuin, jotka vaikuttaa yrityksen arvoon. Ja tässä on tällainen tenkkapoo-kohta, mutta me käydään nämä preemioihin vaikuttavat asiat vielä läpi. Sitten sellainen, kuinka velkainen yritys on. Et jos sulla on niin kuin firma, jonka markkina-arvo on se 100 miljoonaa, niin jos siitä 80% on velkaa, niin silloin 20% markkina-arvopreemio vastaa 100% preemiota sille omalle pääomalle. Kun taas jos se yritys on velaton, 100 miljoonan euron arvoinen, niin se 20% preemio vastaa vain 1/5 siitä niin kuin oman pääoman niin kuin arvosta. Tämä on sellainen asia, tämä velkaisuus, niin tämä on sellainen asia, joka helposti aika monelta unohtuu, kun yrittää arvioida sitä, että onko tämä niin kuin hyvä tarjous vai ei. Ja sitten, mitä me ollaan jo puhuttu, synergiat tietenkin. Eli synergiat tarkoittaa sitä, että onko se, miten paljon näiden osien niin kuin de facto arvo on sitten siinä vaiheessa, kun ne on laitettu yhteen. Että onko 1+1 yhtä kuin 2 tai 4 tai 10. Että totta kai, että jos se on 10, että se on niin kuin sellainen täydellinen no-braineri, niin silloin sulla on helpompi tavallaan kaivaa kuvetta, koska sä tiedät, että tästä tulee niin loistava juttu joka tapauksessa. Se on jännä juttu, että jos miettii näitä synergioita esimerkiksi näissä 3 esimerkkitapauksessa, tämä Accel, KKR ja Longpath, Briarwood, pääomasijoittajia, heillä ei välttämättä ole semmoista synergiaa, jos ei heillä ole takataskussa joku toinen firma, jonka kanssa ne naittaa esimerkiksi Basvaren yhteen ja sitä kautta teki jotain synergioita, en tiedä tarkemmin. Netflix teki tästä Next Gamesista tarjouksen. Next Games tunnettu zombihommista. Haluuko Netflix zombifirmaksi? Onko siinä jotain tämmöistä synergiaa tiedossa? Elon Musk ja Twitterin kova käyttäjä Elon Musk. Paljon tykkäyksiä, mutta en mä ainakaan suoralta kädeltä näe mitään synergiaa tässä tarjouksessa, että mihin tämä perustuu. Onko hänellä jotain niin kuin uutta tietoa ja yrittääkö hän naittaa Twitteriä taas jonkun muun jutun kanssa, mikä toisi sitä synergiaetua, että hän ei ole yksi bidaaja muiden joukossa, koska aina kun on bidaaja, tulee tämmöinen ostotarjous, voi tulla kilpabidaajia, joilla on vielä isommat synergiat. Joo, sekin on totta. Mutta se oli hyvä, että sä nostit tämän, koska niin kuin esimerkiksi Basvarella niin on tyypillinen suomalainen, tai tämä on siis mun mielikuva, niin siellä on niin kuin tyypillinen tällainen suomalaisen insinööriyrityksen niin kuin piirre, että siellä on niin kuin ylivoimaiset systeemit, mutta se ei ole saanut sitä niin kuin myytyä niin nopeassa tahdissa kuin olisi toivottu ehkä, ja varsinkaan Jenkkilässä. Niin siinä on tavallaan tällainen niin kuin huutava niin kuin huutomerkki, että että jotain pitäisi niin kuin tehdä. Ja sitten nämä pääomasijoittajayritykset, niin siellähän saattaa olla kyseisen alankin entisiä niin kuin huipputoimareita tai tekijöitä, jotka ymmärtää tätä purchase to pay -bisnestä niin kuin hirveän hyvin. Niin tässä on timatti, mikä pitää vaan hioa kondikseen. Niin, että ne näkee, että tässä on niin kuin tällainen selkeä keissi, että se vaatii niin kuin kovan satsauksen, se vaatii sen, että laitetaan ostetaan Basvare pois ja sitten vielä 3 kertaa lisää fyrkkaa erinäisin tavoin, joko orgaanisiin satsauksiin tai kilpailijoiden ostamisiin tai jotain. Mutta siellä totta kai on aivan briljantisti hieno suunnitelma olemassa. Ja nämä tällaiset muuta kuin Pohjoismaissa, missä pääomasijoittaminen pääoman sijoittamisen niin kuin puku on 15 kertaa isompi kuin markkina, siis Pohjoismaat on ihan hysteerisen
tai pääomasijoittaminen on hysteerisen yliedustettua Pohjoismaissa, että se suunnitelma on huomattavan briljantti ja tavallaan se upside ei puhuta siitä, että hei nyt saadaan 10% lisää arvoa tähän kuvioon, koska siinä pitää, niin kuin, jos tällaisen ison projektiin lähtee, jos on niin kuin paljon rahaa pelissä, paljon riskejä ja paljon mainehaittaa pelissä, niin me puhutaan siitä, että se lisäarvo, mitä lähdetään hakemaan, niin on 10x. Se on ainakin siis reilusti yli tuplat. Se on niinku se ballpark ja tyypillisesti 3-kertainen lisäarvo. Muuten sitä ei kannata lähteä, koska se tulee niinku kaiken näköistä pataan matkan varrella ja siihen niinku 3-kertaisen arvoon ei päästä, mutta ehkä niinku 1,5. Eli kurotellaan sitä kuuta taivaalta, mutta ehkä kapsahdetaan kuuseen tai jotain muuta. Juuri näin, mutta sekin on silti ihan hyvä. No niin, nyt sitten kun on tällainen tavallaan niin kuin käsitys siitä, että mitä tämä tekeminen, minkä arvoiseksi tämä kuvio saadaan, niin ollaan selvitetty, minkä arvoinen tämä kohdeyritys on tälle koko kuviolle tai koko idealle, gameplanille, että minkä arvoinen se gameplani on, niin sitten otetaan yhteyttä kohdeyrityksen hallitukseen. Se on niin kuin sellainen, että Maara Moottori täällä, halutaan ostaa Nokia tuosta noin pois, että voitaisiko keskustella. Ja sitten sovitaan johonkin salaiseen soppeen tämmöinen tunnustelu lounas, vai miten se lähtee käyntiin? No silloin tyypillisesti hallituksen puheenjohtaja puhuu muun hallituksen kanssa ja sitten esitetään tällainen kysymys siinä jengissä, että onko tämä uskottava ostaja, tämä Martin, joka nyt ajattelee, että se ostaa Nokian tuosta pois. Sitten miksei se olisi? Miksei se mukaan voisi olla? Sen takia, että kun tekee julkisen ostotarjouksen, niin mulla pitää olla rahoitus varmistettuna. Ja se varmistettuna tarkoittaa siis sitä, että pankit on niin kuin kirjoittanut mustaa valkoisen, että joo, ne rahoittaa tämän homman ja se saa maksaa näin paljon. Mutta jos sä tunnustelet vasta tässä. Silti. Et muuten jos se... Tai siis korjaan, jos mä tunnustelen, niin se on tunnustelemista, mutta siinä vaiheessa, jos Martin nyt soittaa Risto Siilasmaalle, tai kuka siellä nyt on puheenjohtajana Nokiassa tätä nykyään, ja sanoo, että hei, mä haluan ostaa ton firman, niin lähtökohtaisesti lähes 100% varmasti, vaikka olen Rahapodi-hosti, niin ne tulee toteamaan keskenään, että joo, ei ole uskottava ostaja. Siis ne pistää punaista luuria sulle? Kyllä, sitten ne ei vaan vastaa enää. Vaikka se pitäisi olla connecting people Nokiassa? Joo. Se on disconnecting siinä vaiheessa? Siinä kohtaa ne disconnectaa sen. Okei. Okay. Ja niin ne kuuluukin tehdä. Ja se on niin kuin sitten mykkäkoulu, koska jos ne tekee sen niin kuin päätöksen, että tässä ei mitään järkeä, tämä ei ole ihan yhtään uskottavaa, tämä on vaan niin kuin bullshittia, niin ne ei myöskään halua, että siitä syntyy jotain keskustelua ja spekulointia markkinoille. Eli ne laittaa niin kuin sen homman niin kuin ihan pysähdyksiin. Eli silloin ei tule mitään pörssitiedotteita, lehdistötiedotteita asiasta. Että tämä oli se sun soitto ja se oli pikainen vastaus, että ei nyt. Joo, fuck off, niin. Että älä soita meille. Mekään emme soita teille. Että hallituksen agendalle ei oteta nyt tämmöisiä renkaanpotkijoita. Tuu sitten kunnon Samsonite-salkku täynnä rahaa, niin katsotaan uusiksi. Juuri näin. Ja sitten taas, jos se soittaja on ihan periaatteessa joku muu, jolla on sitten joku muu kilpailija tai Huawei tai joku Ericsson tai mitä nyt näitä on, niin sitten se täytyy niinku tavallaan kuunnella se pitchi. Se on se toinen aste tästä hommasta. Se on se seuraava aste. Ja siinä vaiheessa hallituksen on hyvä hankkia aika nopeasti neuvonantaja, eli siis käytännössä tällainen korpputalon neuvonantajaksi, joka niin kuin arvioi sitä, että onko tämä tarjottu hinta tolkullinen. Käytännössä hallitus haluaa tällaiselta neuvonantajalla tällaisen niin kuin puolueettoman arvion vai? Puolueettoman fairness opinionin. Mm-hmm. Siitä, että onko tämä tarjottu hinta tolkullinen, onko tämä realistinen, onko tämä niin kuin jollain tavalla fiksua. Ja hallitus hankkii tällaisen fairness opinion ihan sen takia, että hallituksella on koko ajan se vastuulla, että niiden pitäisi niin kuin periaatteessa niin kuin, se on sellaista niin kuin harmaata aluetta, että missä kohtaa on pakko ilmoittaa asiasta julkisesti. Että missä kohtaa yrityksessä on tapahtumassa jotain sellaista, jolla on merkittävää
kurssiin vaikuttavaa vaikutusta. Koska tahansa saattaa käydä sillä tavalla, että joku median paparatsit huomaa, kun Huawein edustajat kaartaa sinne Karamalmille neuvotteluihin ja siellä on nyt semmoinen delegaatio, että jotain isoa tapahtuu tässä. Ei se välttämättä tapahdu siellä tutkan alapuolella. Ja sitten kun alkaa tämmöistä vuotaa tuonne mediaan, niin se rupeaa jo vaikuttaa kurssiin. Se on juuri näin. Eli keskustelut voidaan käytännössä käydä pimennossa niin kauan, kunnes hallitus näkee, että tämä on ehdotettu transaktio on todennäköinen, että se menee läpi. Niin siinä kohtaa tulee sellainen, että okei, että nyt tästä on kerrottava. Ja tyypillisesti siitä, kun siitä kerrotaan, niin siitä hetki, että joku tällainen AYZ-ostaja on tullut tänne BCD-yrityksen, niin kun tehnyt tai haluaa ostaa tämän jälkimmäisen kohdeyrityksen, niin siinä vaiheessa ei tarvitse olla niin tarkkaan vielä niin kuin kaikki speksit auki. Että se on tärkeämpää sitten siinä vaiheessa kertoa, että jotain on, niin kuin, että tällainen asia on tekeillä. Ja tässä niin kuin, tässäkin on sellainen niin kuin kaksipiippuinen juttu, että tietyllä tapaa niin se on niin kuin hyvä kertoa julkisuuteen mahdollisimman nopeasti, koska niin sähän haluat sitten, että jos joku on tekemässä niin kuin ostotarjousta, niin sähän haluat kaikki ne muutkin niin kuin osapuolet, jotka mahdollisesti on miettinyt tämän kyseisen kohdeyrityksen ostamista, niin sä haluat ne liikkeelle. Niin, se on vähän kuin diskossa, että hello, yksi kilpakosia piirittää mua täällä, onko tää ketään muita paikalla sitten, että vielä ehtii? Joo, just näin. Ja sitten vastaavassa on niin kuin se, että jos se ostaja vaan niin kuin peleili, että se ei tavallaan niin tosissaan. Ja huomatkaa, että siis ei ole mitään binääristä 0–1, että nyt se on tosissaan ja 0. Case by case. Vaan se on niin kuin äärimmäistä harmaata aluetta, niin se näyttää aika huonolta, jos se meni tulossa, että hei, meillä on ostaja, että onko täällä muita, ja sitten se ostaja viikko sen jälkeen sanoo, että joo, ei meitä kiinnosta. Minkä takia se ostaja voisi siinä vaiheessa lähteä pois? No siis... se ei ollutkaan, se oli vaan potkimassa renkaata. Tähän liittyy hyvin niin kuin konkreettisesti se, että okei, että minkä tiedon varassa ostotarjous tehdään. No julkisen tiedon totta kai. No tyypillisesti se on niin, että kun sanotaan, että noin niin kuin karkeasti 50-50, niin näitä julkisia ostotarjouksia tehdään niin kuin julkisen informaation niin kuin varassa. Ja toisenaan niin kuin sitten halutaan vähän niin kuin sanity checkata sitä ja tehdä tällainen niin kuin rajattu due diligence, eli vähän sitä, että käydään niin kuin tarkistamassa jotain kriittisiä asioita, että onhan tämä näin, onhan. Ja tästäkin syystä, niin sitten tavallaan se ostavan yrityksen ja kohdeyrityksen synergiat ja se suuren game planin niin kuin tuleva markkina-arvo pitää olla riittävän paljon isompi, että tällaiseen hommaan kannattaa lähteä, koska sitten aina niin kuin, jos olet ihan pelkästään julkisen tiedon varassa, niin se voi aina tulla jotain pieniä yllätyksiä. Mutta lähtökohtaisesti julkisesti treidattu yrityshän on myöskin velvollinen kertoa kaikki olennainen tieto, että lähtökohtaisesti julkisen yritys voidaan ostaa julkisen tiedon puitteissa. Ja sitten tässä on vielä sellainenkin hassu juttu, että jos se ostajalla sitten yhtäkkiä olisikin jotain insider-tietoa, eli jotain sisäpiiritietoa, niin se ostaja ei saa ostaa yhtäkään osaketta. Eli sisäpiiritietoa ei saa hyväksi käyttää tässä keississä? Ei tässäkään keississä. Noniin. Vaan jos esimerkiksi tehdään niin kuin tällainen kevyt due diligence tästä kohdeyrityksestä ja sieltä niin kuin vahingossa niin kaikkien yllätyksessä huomataan, että hemmetti soikoon. Hetkinen, mikäs tämä on niin kuin kytänyt täällä firman nurkassa, eikä kukaan tiennyt siitä yhtään mitään? Ei. Niin se käytännössä johtaa siihen, että se ostotarjouksen tai ostajakandidaatti ei voi ostaa sillä hetkellä yhtään osaketta lisää ennen kuin se kohdeyritys on kertonut tästä niin kuin, kytevästä niin kuin ongelmasta, mitä yrityksessä on, mistä ne ei ollut niin kuin, toivon mukaan hyvin perustelun ollut tietoisia. Ja sitten vasta kun ne on kertonut sen asian, niin siinä vaiheessa niin sitten tämä ostajakandidaatti voi periaatteessa jatkaa näiden osakkeiden ostamista. Okei, sitten menee DD ja
kaikki menee läpi, sitten ollaan siinä tilanteessa, että näyttää hyvältä, synergiat on vielä olemassa, sitten informoidaan ostotarjouksella, julkisella ostotarjouksella. Joo, ja se julkinen ostotarjous on sitten tehtävä 2-3 viikon kuluessa, jossa sitten on isketty pöytään ne speksit. Tämä on niinku tämä hinta. Tätä me halutaan esimerkiksi kaikki osakkeet tai 2/3 osakkeita, ja me halutaan se johonkin tiettyyn aikarajaan mennessä, ja jos ei se onnistu, niin sitten homma peruuntuu, tai me halutaan kaikki osakkeet ja kaikki optiosysteemit, me halutaan tämä koko firma kokonaisuutena, ja meille käy, että me saadaan niin kuin tarpeeksi iso osa niin kuin aluksi ja sitten pakkolunastuksella loput tai mitä ikinä. Se ostotarjous on sitten se, jossa on niin kuin, se perustuu jo niin kuin, tarvittavaan määrään tietoa. Se on niin kuin sitten jo se tavallaan niin kuin, se kohta, kun sulla on niin kuin kovat piipussa niin sanotusti. Ja onko tässä ostotarjous hetkellä, kun ne speksit tulee ulos, onko siinä otettu kantaa esimerkiksi nämä isoimmat osakkeenomistajat, että näyttääkö ne peukkuu ylös vai alas sille, mitä mieltä on niin kuin hallitus, vai onko se hallitus sitten analysoi sen julkisen ostotarjouksen ja ottaa oman kantansa siihen, mikä on tämä gameplani tästä? No tämäkin riippuu ihan täysin, että ideaalitilanne on se, että ostava yritys on käynyt nämä keskustelut hallituksen kanssa ja hallitus puoltaa tätä juttua ja siellä niin kuin hallitus puoltaa sitä ihan senkin takia, että tosiaan niin kuin 2, 3, 4 joku pieni kasa suuria omistajia niin puoltaa tätä hommaa ja sitä kautta niin kuin sanotaan äänienemmistö yrityksen omistuksesta niin kuin puoltaa tätä hommaa ja sitä kautta hallitus puoltaa. Yhtenä rintamana ostaja, ostettava yritys, isommat osakkeenomistajat, hallitus tulee yhtenä rintamana ulos kertomaan, että tämä on kaikille hyvä juttu, että thumbs up tälle ja nyt pistäkää se muut vaan maaliin. Mutta ainahan näin, keissit ei mene näin kuin Strömsössä. Ei, ja siis voi olla, niin kuin me nähdään tässä niin kuin Elon Musk Twitter-keisissä, että se on mennyt niin sanotusti tällaiseksi hostile-hommaksi, eli vihamielinen valtaus, ja koska nykyiset tai perustaja-osakkaat yrityksessä ei halua, että Elon Musk ostaa sen yrityksen, ja näin ollen hallituskaan ei halua, että se yritys, Elon Musk ostaa sitä yritystä. Ja sitten tulee kuvioon tällaiset niin kuin, myrkkypillerit, poison pillsit, jotka on siis keinoja, joilla estetään se, että joku vihamielisesti ostaa yrityksen. Ja tässä niin kuin Twitterin kohdalla niin se poison pilli on sen näköinen, että sikäli mikäli yksittäinen omistaja ostaa yli 15% Twitterin osakkeista, niin sitten aktivoituu tällainen suunnattu osakeanti kaikille muille osakkeenomistajille, missä ne kaikki muut osakkeenomistajat saa ostaa polkuhinnalla sen kyseisen yrityksen, tässä tapauksessa Twitterin osakkeita. Ja tämä siis käytännössä tarkoittaa siis sitä, että jollekin Elon Muskille tulee äärimmäisen kalliiksi yrittää ostaa se yritys, koska hänen 15% omistus siinä kohtaa, kun se ylittyy, niin sitten se dillutoituu sen takia, että osakkeita lasketaan liikkeelle 3-kertainen määrä kaikille muille osakkeenomistajille, jolla hän joutuu aloittaa tavallaan alusta ostamaan sitä uutta osaketta. Ja hänen oma osakkeenomistuksensa puolittuu tai menee 1/3 tai mitä ikinä. Ja näistä tällaisista erinäisistä suojista tällaiseen vihamieliseen valtaukseen, niin ne on lähtökohtaisesti muille osakkeenomistajille huono juttu. Mm. Se on vaan hyvä muistaa, että lähtökohtaisesti pitää olla niin, että jos jollain on joku idea ja uskoo siihen ja laittaa rahat siihen ideaan ja sanoo, että nyt tehdään kuulkaas tällä tavalla, koska mä oon sitä mieltä, että tämä kannattaa, jos äänienemmistö hallituksen tai siis yrityksen omistuksesta on samaa mieltä, niin sitten se pitää vaan antaa tapahtua. Nyt Twitterissähän on
vahvasti sillä tavalla, että siellä on muutama perustajajäsen, jotka omistaa jotain alta 15% eriä Twitteristä, eikä niillä ole paukkoja ostaa sen enempää. Ja nyt ne vaan niin kuin torpedoi sitä, että sinne tulee joku isokenkäinen, joka laittaa 15 miljardia käteistä ja ottaa toisen mokoman lainaa ja ostaa siitä niin kuin firmasta tarpeeksi paljon porukkaa, että se saa sitten se hallituksen päättämään siihen poisten pillin poistamisesta. Mutta tämä on niin kuin siis, tämä voi mennä todella villiksi. Eli on hyvä siis tällaiset niin kuin normaalit, ystävähenkiset, mieliset niin kuin, yritysostot ja sitten toisessa ääripäässä tällaiset Elon Musk ja Twitter-keisit, jotka menee niin kuin voi äitiytyä tosi ikävän näköiseksi. Mutta nämä on itse asiassa todella opettavaisia. Nämä on semmoisia popcornikamaa, että kannattaa oikeasti... Nimenomaan. Niin, kannattaa tehdä se popcornikippo valmiiksi ja seurata, miten se Elon tätä taistelua käy. Koska esimerkiksi se, mitä on niin kuin tiedossa tällä hetkellä, niin Elon on puhunut, että se maksaa siitä 54 taalaa ja risat, ja tällä hetkellä mä katsoin viimeksi Twitterin-kurssissa, se oli joku 46 ja risat, eli siinä on 8 taalaan ero siinä markkinahinnassa ja Elonin hinnassa, mitä hän on sitten tarjoamassa, kun se julkinen ostotarjous nyt kaikki ne ehtoineen tulee jossain vaiheessa, ja tämä ero, tämä 8 taalaa, niin se on aika iso. Ja se yleensä heijastelee sitä, että kuinka todennäköinen tai epätodennäköinen tämä on, että tämä ostotarjous... Tai mitä mieltä omistajat on siitä, että niin. Miten suurella todennäköisyydellä tämä Elon Muskin juttu menee läpi. Ja se, mitä Elon Musk voi siis nyt tehdä, on nimenomaan tehdä tällainen niin kuin, tender offer, eli siis hän sanoo, että tiettyyn takarajaan mennessä, jos mä saan näin paljon halukkaita myyjiä, että mä saan niin ja niin paljon osakkeita ostettua, niin sitten tämä kuvio menee niin kuin läpi. Ja jos se tarkoittaa käytännössä sitä, että jos hän saa niin kuin yksinkertaistettuna vaikka äänienemmistön yrityksessä, että ne puoltaa sitä, että hei, että me halutaan, että Elon Musk ostaa tätä firman, niin silloin Elon Muskin porukka voi argumentoida sen puolesta, että hallitus toimii niin kuin osakkeenomistajien intressin vastaisesti, koska enemmistö haluaa myydä tämän yrityksen nimenomaan Elon Muskille. Ja silloin käydään nopea oikeustaistelu siitä asiasta, jolloin sitten joku oikeus toteaa, että kyllä, näin se on, hallitus pitää vaihtaa. Ja sitten tai hallituksen pitää poistaa tämä poison pilli, jotta se ei käyttäydy laittomasti. Ja näin ollen sitten Elon Musk pääsee sisään, saa sen äänenemmistön Twitterin osakkeista ja mahdollisesti pääsee sitten maaliin. Mutta tähän soppaan voi sitten vielä lisätä kilpailevan ostotarjoukseen. Meinaatko, että sieltä voisi tulla Google, Meta, Microsofti, jotka kuitenkin toimii vähän samalla alalla. Kyllä. Niitä voisi kiinnostaa Twitterin asiakaskunta, ja se on vähän erityyppistä kuin monessa muussa somealustalla. Siellä on enemmän sitä niin kuin business useria ja kaikkea tämmöistä, että mitä ihmettä, että jos se nyt menee Elonille, niin eihän se nyt Elonilta helppo ostaa enää sitä, että jos siihen firmaan nyt oikeasti haluaisi vaikka itselleen ja integroida se omiin palveluihin, niin nyt pitäisi toimia. Juuri näin, ja se on täysin mahdollista. Jos leikitään nyt ajatuksella, että tämä niin kuin Elon maksaa tällä tender offerillaan, eli ostotarjouksellaan, niin indikoitua sen, että hän saa yli 50% Twitterin osakkeista ostettua johonkin tiettyyn hintaan, ja hän sitten porukoillaan haastaa hallituksen oikeuteen, että hittosoikoon tämä poison pilli pitää poistaa, että teette, koska hallituksen on aina tehtävä päätöksiä kaikkien osakkeiden omistajien intressin mukaisesti, niin jos hän saa tämän poison pillin sillä tavalla poistettua ja sanotaan, että hän saa 60% osakkeesta haalittua. Ja siinä kohtaa niin Zuckerberg päättää, että ei, Twitteristä tehdään osa Meta-konsernin niin kuin tuotepalettia. Et me tarjotaankin tästä niin kuin nyt kuulkaas 80 taalaa. Et köyhät kyykkyyn, tällaiset kuin Elon Musk, köyhät kyykkyyn. Me maksetaan 80 taalaa tästä touhusta. Eli kilpakosinta lähtisi käyntiin siinä vaiheessa. Joo, ja siinä vaiheessa, kun Elon Musk on tarjonnut näistä, saanut siis 60% osakkeista, niin tulee tällainen kilpaileva tarjous. Elon Muskin tarjous oli jotain, mitä sä sanoit? 54 risat. 54 risat. No nyt tulee
Aika monen korotus tästä. Että yleensä se olisi voinut muutama euro lisää siinä. Joo, mutta siis jos metalaiset on sitten taas omalta osaltaan huomannut, että hitto soikoon, tämä on niin kuin meille 150 arvoinen. Että nyt vedetään tämä niin kuin all in. Okay. Että se varmasti tulee meille. Niin se tarkoittaa sitä, että Elon Musk voi totta kai korottaa siis samaan 80 ja sanoa, että hei, mä maksankin 80 tästä osakkeesta. No ne osakkeenomistajat, jotka jo on myynyt hänelle se 60% Twitterin osakemäärästä, niin niillä on oikeus saada tätä korotettua hintaa sitten. Eli sitten jos hän nostaa sen oman tarjouksensa, niin ne jo siihen hetkeen mennessä jo myyneet osakkeenomistajat saavat sen saman hinnan kuin sitten nämä myöhemmät myyjät, jotka tulee vasta myöhemmässä rundissa. Joo. Mutta jos Elon Musk toteaa, että fuck it, mä teen niin kuin muutama miljardi niin kuin pikavoittoa tässä näin. Mä myytän mun 60% Twitter-osuuden Metalle 80 hintaa. Niin sitten se on vähän sayonara. Ne, jotka myy Elon Muskille $54 hintaan, niin tough luck. Musk sitten otti ne osakkeet ja myi ne sitten aikamoisella voitolla suoraan Metan syöveriin. Voiko olla, että Musk kriimaa Zuckerberg ihan totaalisesti tässä keississä? No en tiedä, mutta siis näin se menee, että jos Musk korottaa sen oman tarjouksensa, niin hän on 6 kuukauden sisään niin kuin maksettava se korvaus myös niille osakkeenomistajille, jotka jo ennen sitä korotusta oli myynyt hänelle. Sitten jos tulee tällainen kilpaileva bidi ja tämä alkuperäinen ostajakandidaatti toteaa, että ei hemmet, en mä pysty tähän mitenkään, ja hän myy se taho sitten myy sen sille uudelle ostajakandidaatille, niin sitten se on, niin kuin, ne rahat on sitten nähty. Tiesit sä muuten, että jo Elvis laulo ostotarjouksesta? Haluatko sä ääninäyttää tästä? Haluan. Love me tender offer, love me true. No niin. Jotenkin tälleen se meni. Joo, kyllä. Harhautinko mä nyt sut hyvin tässä? Joo, nyt meni niinku synapsit päässä loppu niinku viestittämässä sähköä. Mutta vielä käydään tässä tätä esterataa läpi, niin liputtaa pitää koko ajan kaikkien näiden niinku rajojen ylittyessä tai alittuessa. Ja sitten siinä vaiheessa, jos Elon Musk saa 90% osakkeista itselleen sille yhdelle taholle, se huomatkaa, se ei myöskään voi olla 2 firmaa, jotka on Elon Muskin omistuksessa, vaan ne pitää olla se yksi ja sama, niin hänellä on sitten oikeus pakkolunastaa ne muut osakkeenomistajat. Se on ihan sama, vaikka ne sanoo, että mä en ikinä myy, että fuck you, että ota sun Tesla ja ammu sen avaruuteen, että ei voisi vähempää kiinnostaa, niin siis ne osakkeet sitten kuitenkin siirtyvät pakotettuna Elon Muskille. Sitten vastaavasti syntyy myöskin pakollinen ostotarjous, jos tällaisella julkisella yrityksellä niin kuin, jonkun uuden omistajan osuus kasvaa yli 30 tai 50%. Riippuu vähän niin kuin markkinapaikasta. Mutta että jos tapahtuu siis näin, niin se tarkoittaa myöskin sitä, että hänen on niin kuin pakko ostaa loput siihen samaan hintaan. Niin, tai voi olla, että ei ole pakko myydä, mutta hänen on ainakin pakko tarjota tämmöistä mahdollisuutta. Niin, nimenomaan. Se on pakko osto, siis sillä tavalla, että hänen on pakko suostua ostamaan myös muilta. Ja sitten se 90% raja on taas sitä, että se on pakko myynti. Eli sulta ei enää kysytä, vaan sun osakkeet myydään, jolloin se ostaja saa ne kaikki 100%. Tämä on vähän sellainen kinkkinen juttu, mutta sanotaan, että osakkeenomistajan näkökulmasta niin olisi kyllä kiva tietää ne kaikki ehdot, jotta pystyisi itsekin arvioimaan missä tahansa keississä, että kannattaako siihen suostua, kannattaako odottaa vai onko sillä tavalla, että jos se itse epäilee, että mitään lisäpreemioita ei ole tulossa, kukaan ei ole korottamassa tarjousta, ei ole kilpakosioita tulossa ja sitten se hinta siellä pörssissä on tosi lähellä siihen ostotarjoushintaan, mitä tarjotaan, niin kannattaako myydä saman tien
vaikka se itse, koska silloinhan sä saat rahat heti, ja jos sä suostut tähän ostotarjoukseen, niin se on usein vasta sitten, kun se aika on mennyt umpeen, tai sitten se tietty raja on ylittänyt, että se voidaan oikeasti viedä eteenpäin se keissi, joka ajallisesti voi olla tosi pitkäkin. Se on vähän hankala, koska se ei ole niin kuin millään tavalla yksiselitteinen, mutta että lähtökohtaisesti se periaate pätee, että kaikkia osakkeenomistajan kohdeltava samoin, ja se niin kuin käytännössä tarkoittaa sitä, että sä et voi maksaa jollekin porukalle vähemmän kuin jollekin toiselle. Pois lukien, että sä voit maksaa pääomistajalle, voit maksaa vähemmän. Se on niin kuin sallittua, mutta siis niin kuin sitten sille hännälle sun on pakko maksaa sama tai enemmän. Et sellaista ei ole, että pääomistajat niin kuin sai myytyä niin kuin hyvää hintaa ja sitten se niin kuin normaalit yksityissijoittaja kuolevaiset, niin niille ei makseta mitään tai jotain tosi huonoa. Ota tai jätä. Niin. Markkinalait on väännetty sellaiseen muotoon, että tässä niin kuin tavoitteena on se, että ketään ei, niin kuin kukaan ei jää nuoleen näppejään, mutta siis sellaisia mahdollisuuksia kuitenkin on, koska ihan kaikkeen ei niin kuin myöskään nämä säännöt taivu. Ja sen ymmärtää, että jos periaatteessa on tuo tilanne, että Elon Musk saa nyt 60% Twitterin osakkeista ostettu itselleen, sitten tulee Zuckerberg ja haluaa kyykyttää Muskia, ja Musk toteaa, että fine, mä myyn nämä sulle 80, niin se on selvää, että Muskia ei voi velvoittaa ostaa tai korvaamaan niitä aikaisempia hänelle myyneitä osakkeenomistajia siitä uudesta hinnasta, jota hän ei ole itse ollut valmis maksamaan. Hänet voi velvoittaa maksaa sitä hintaa, mitä hän on valmis itse maksamaan, jos hän korottaa sen oman tarjouksensa, mutta häntä ei voi velvoittaa maksaa sitä hintaa, jos joku muu korottaa. Tämä on kyllä tasapainoilla, että mitä tekee oikeasti, jos tulee ostotarjous ja näet sen tuossa. Kurssi ei kuitenkaan vielä lähellekään sitä, mikä se ostotarjoushinta on. Että pitääkö odottaa siinä, että niitä kilpakosioita tulee, jolloin se hinta voi pomppaa helpostikin yli se alkuperäisen ostotarjouksen, tai spekulaatiota siitä, että niitä muita kilpakosioita tulisi, vaikka ei tulisi. Silloinkin se hinta voi pomppaa sen ostotarjoushinnan, jos se on aika matala. Ja se onkin mielenkiintoinen. Sitäkin on joskus näkynyt, että siitä oikeasti maksetaan pikkusen enemmän kuin se ostotarjoushinta. Ja se on ihan vaan niin kuin spekulatiivista. Että joku on tietävinään jotakin, että sieltä on tulossa joku firma, että tämä on ihan välttämätön palanen heille. Heillä kestää nyt vähän aikaa, ne tekee omat laskelmat ja omat adjutantit saa rivin järjestettyä ja PowerPoint-dekit valmiiksi, mutta ne tulee sieltä. Mutta sitten jos ei ne tulekaan, sitten se taas tippuu siinä. Että kyllähän se hinta heiluu siinä pörssissä, koska sillä kuitenkin käydään koko ajan sillä firmalla kauppaa samaan aikaan, kun ostotarjous on siellä pitämässä jonkinnäköistä tämmöistä kiinteätä hintaa tai tavoitetta tai mihin ehkä mennään, mutta sitten jos se homma menee plörinäksi, ne ei saa niitä ehtojen mukaisia näitä osakkeenomistajien hyväksyntää tai jotain muuta, sitten se raukee se ostotarjous. Kyllä. Ja sen jälkeen sitten se voi tipahtaa mihin vaan se hinta sen jälkeen. Ja se on taas niin kuin epätoivottavaa sen kohdeyrityksen osalta, mutta niinhän siis tällaiset ostotarjouksethan niillä voi olla joku takaraja ja ehto, että niin kuin, tuohon mennessä meidän pitää saada 60% tai 90% osakkeista tai sitten tämä koko ostotarjous raukee. Niin se on vähän niin kuin on-off-kytkin käytännössä. Se on niin kuin on-off-kytkin ja se tarkoittaa sitä, että okei, sä voit myydä ruudulla, koska siellä todennäköisesti tämä ostotarjouksen tekijän meklari on laittanut sinne bidin, niin kuin että kaikki miljoona osaketta tähän hintaan ja saa niin kuin hit the bid ja sillä hyvä. Mutta sitten toisaalta niin itse asiassa tässä tapauksessa, niin jos tämä on ehdollinen ostotarjous, niin lähtökohtaisesti bäkkäristä, sun palveluntarjoajan bäkkäri lähettää sulle paperin, että tässä on tällainen ostotarjous, että pistä nimi alle ja palauta, jos sä oot sitä mieltä, että sä hyväksyt tämän. Ja sitten se jäädään niin kuin venaa sitä niin kuin takarajaa, ja sitten jos se siinä takarajan kohdalla niin osoittautuu, että tarpeeksi monta on allekirjoittanut tämän suostumuksen tähän, niin sitten se kuvio menee läpi ja rahat tulee siinä vaiheessa. Ja sitten taas, jos se ostajakandidaatti ei saa sitä niin kuin ostotarjouksen mukaista vähimmäismäärää itselleen hankittua siinä ehdotetussa takarajassa, niin hän voi totta kai siis pidentää sitä tarjousta tai päättää vain, että okei, fine, tämä oli tässä,
sayonara, että kiva juttu, mutta ei sitten tullut. Joo, just tämä kohta, kun se aika loppuu kesken, eli se alkuperäisen ostotarjouksen määräaika loppuu, niin sä et ikinä tiedä, mitä tulee tapahtumaan. Ei. Riittääkö se sillä ostajafirmalle, että se saa vähemmän kuin se halus, vai sanooko se sitten, että kiitos, hyvää yötä, meitä ei enää kiinnosta tämä firma, että ehdot ei täyttynyt, vai jatkaako hän seuraavalla vaikka 2 tai 3 kuukaudella sitä ostotarjouksen aikaa, jolloin sitten taas odottavan aikaa pitkä siinä, että jos ne ei ollut kiinnostunut siinä alkuperäisessä määräajassa, ja nyt jos ei tehdä mitään muuta ehtomuutoksia, kun pidennetään vaan aikaa, niin onko se yhtään sen kiinnostavampi tästä, että tuleeko sekään täyteen, että mitä tässä nyt oikeasti pitäisi tehdä? Onko siinä, Martti, mitään semmoista, mitä yksityissijoittajan pitäisi tehdä? No en mä tiedä, siis ehkä se varmin on se, että jää venaamaan niin kuin, siis mahdollisimman pitkään, ellei niin kuin tunnu siltä, että okei, tämä on niin kuin done deal. Et jos se sellaista selkeää, että kaikki markkinoilta signaalit markkinoilta tulee sellaisia signaaleja joka suunnasta, että joo, tämä on done deal, niin sitten ehkä kannattaa jäädä venaamaan. Baswaren niin kuin ostotarjous on, joka on tehty hyvässä hengessä kohdeyrityksen hallituksen kanssa, pääomistajat, joista 2 niistä oli niin kuin 2 näistä niin kuin nyt ostajista, niin ja sitten totta kai muutama muukin on niin kuin signaloinut, että ne on valmis myymään ja näin poispäin, niin tämä nyt on 99% done deal. Et siinä mielessä tällaisessa hyvähenkisessä kuviossa, missä kaikki näyttää, että äänienemmistö osakkeenomistajista on jo kertonut, että ne aikoo myydä, niin fine. Ja nyt sitten niin kuin ainoa tilanne on se, että tässä tulisi joku kilpaileva tarjous, joka sitten sotkee tämän kuvion niin kuin ihan totaalisesti. Ja näin ollen, niin ehkä se niin kuin kaikista turvallisin juttu on se, että venaa siihen niin kuin ostotarjouksen takarajaan asti ja ennen kuin itse suostuu siihen. Koska silloin, kun aika on kulunut, niin siis tietää paremmin, mikä se tilanne on. Että se on ehkä se kaikista niin kuin tavallaan turvallisin, lainausmerkeissä, turvallisin tapa niin kuin lähestyä tällaista tilannetta. Mutta sitten tosiaan, jos tulee kilpaileva ostotarjous ja tämä alkuperäinen ostajakandidaatti suostuu samaan niin kuin hintaan, niin sitten niin sä saat enemmän fyrkkaa siitä. Myöskin ne, jotka on jo hyväksynyt sen, niin alkuperäisen ostotarjouksen saa enemmän fyrkkaa siitä. Jos tämä ensimmäinen ostajakandidaatti sitten päättää, että ei, mä en tuollaista hintaa tästä maksa, fine, mä myyn nämä osakkeet edelleen tälle uudelle ostajakandidaatille, niin sitten just se tilanne, että ne, jotka myi alun perin niin kun tälle ensimmäiselle ostajakandidaatille osakkeita, niin ne jää nuoleen näppejään. Ja tällaista tilannetta niin kuin hedgatakseen tai niin kuin suojautuakseen tällaisesta tilanteesta, että sulle käy näin, niin sen takia ehkä nyt sitten niin sun kannattaa olla se niin kuin viimeinen, joka tavallaan niin kuin suostuu siihen alkuperäiseen ostotarjoukseen, koska silloin sä tiedät, että ei tullut kilpailevaa ostotarjousta. Tässä on myös ehkä se, että moni yksityissijoittajia kiinnostaa myös verovaikutukset, eli mitä tapahtuu. No, jos ostotarjous menee läpi ja sieltä maksetaan tietty käteisvastike siitä per osake, niin se on ihan sama kuin se olisi myynti. Eli sitten katsotaan niin kuin FIFOlla, että mikä oli se sun köntin ostohinta ja myyntihinta ja kulut siitä välistä ja paljon teit turskaa tai voittoa. Mutta tämä oikeastaan merkitsee vain arvo-osuustilillä, missä oikeasti tätä lasketaan. Jos on osakesäästötilillä sulla on ollut tätä samaa lappua, niin siellähän tällä ei ole mitään merkitystä. Sitten sä saat vaan niinku niiden osakkeiden tilalle, sä saat rahaa ja sitten sä voit sitä käyttää sitten seuraaviin hankintoihin. Joo. Mutta lähtökohtaisesti niin ostaja, julkisen ostotarjouksen tekijä on myöskin velvoitettu maksamaan käteisellä tällaisen ostotarjouksen, vaikkakin lähtökohtaisesti ne saattaakin ehdottaa sitä, että hei, että tulkaa mukaan tähän uuteen ihmeelliseen syntyvään tekeleeseen, että saat vaihdossa tämän ostajakandidaatin osakkeita. Mutta yleisiä on tämä käteinen, että kerrotaan mikä se käteishinta on ja se sitten maksetaan. Varsinkin kun tässä on voi olla aika pitkä, niin se ostajayrityksen, jos se omalla osakkeella sitä tarjousta tekisi, niin sehän muuttuisi tässä kivasti ajan kanssa, että se ei ole sitten
siinä puoli vuotta odotella, että mitä tässä oikeasti tapahtuu. Juuri näin. Ja sitten tähän lopuksi niin voisi vielä ehkä just vetää kasaan sen, että niin kuin tämä ostotarjous, julkisen ostotarjouksen tekeminen, tämä on niin kuin miinakenttä. Tässä on niin kuin, voi syntyä kaiken näköistä härdelliä ja se on niin kuin huono asia kaikille osapuolille. Eli niin kuin tyypillisesti se on vähän tällainen kunnia-asia tällaisille ammattilaisille, että ne hoitaa nämä ostotarjousjutut sillä tavalla, että ne menee nätisti maaliin. Et on varmistettu, että ennen kuin se ostotarjous tehdään, että niin kuin pääomistajilta tai joiltakin omistajilta, että okei, ne suostuu tähän, hallitus tukee, sitten niin kuin ilmoitetaan tästä ostotarjouksesta ja tehdään kirjallinen varsinainen ostotarjous 2-3 viikon sisään ja sitten ne osakkeet alkaa siirtyä sieltä niin kuin tälle ostajakandidaatille ja tämä menee niin kuin by the book ja kun 90% on kasassa, niin myöskin mummojen pöytälaatikossa olevat osakkeet sitten käytännössä lunastetaan tänne ostajakandidaatille ja homma on maalissa. Näin se niin sanotusti hyvin hoidettuna tehdään. Näin se kannattaa tehdä. Kaikki tällainen säätäminen, kuin mitä Elon Musk harrastaa tässä tapauksessa, ei välttämättä Elon Muskin syytä, mutta joka tapauksessa, niin tämä on sellainen niin kuin käytännössä tällainen niin kuin painajainen, että tässä nyt sitten siitä voi tehdä elokuva ja se on viihdettä, että se on niin kuin se popcorn lisäarvo, että voit sitten saada niin kuin osakkeenomistajana sen viihdearvo siihen päälle, mutta niin kuin, jos puhutaan tällaisesta niin kuin julkisen yrityksen ostotarjouksen toteuttamistavasta, niin se on se huono tapa. Eli tämä on todella juridinen toimenpide. Tässä on paljon semmoista, mitä normaali sijoittaja ei edes näe, mitä tapahtuu siellä tutkan alapuolella. Kyllä, ja sitten pahimmassa tapauksessa tästä syntyy, kaikki osapuolet haastaa toisensa oikeuteen ja tästä sitä setvitään 10 vuotta. No niin. Hei, tämä on itse asiassa sijoitustapa jopa sijoittaa semmoisiin kuumiin tämmöisiin ostotarjouskandidaatteihin, että mikä firma vaan voisi olla semmoinen, että se on joku huonosti hoidettu, olevinaan jotenkin halpa, sopisi jollekin toiselle firmalle, niin osa porukastahan tekee sillä tavalla, että ne kerää tämmöisiä firmoja omaan salkkuunsa. Ihan sen takia, että jos tämä lottolappu joskus natsaa, niin oikeasti se on sinänsä jackpotti, koska tämä preemiohan voi olla tosi korkea. Mutta se voi olla, että jos se on niin huonosti omistettu, se on just näin niin kuin sä sanot, mutta sitten jos se on huonosti hoidettu yritys, niin se arvo voi puolittua siinä matkan varrella ja sitten se ostopreemio on 50% siihen valitseva hinta, jolla se kuitenkin teet turskaa. Mutta että tämä on se, mitä siis tällaiset buyout-pääomasijoittajat, private equity-yritykset tekee yhdessä korpputalojen kanssa, corporate finance-toimijoiden yrityskauppoja toteuttavien porukoiden kanssa tekevät. Eli periaatteessa skannaavat markkinoita tällaisissa tilanteissa, missä jollain on jotain, mutta ei toista, ja sillä toisella on sitä toista, ja yhdistelemällä nämä 2 tai 3 tai 5, niin saadaan aikaiseksi niin kuin monikertainen arvon määrän niin kuin lisääntyminen, jossa on niin kuin, se on niin reilu, että tähän kaupan monimutkaisuuteen ja kaikkiin tähän miinakentästäkin huolimatta, niin tämä todennäköisesti tuottaa aivan hemmetisti näille tekijöille ja silloin sitä lähdetään toteuttamaan. Ja silloinkin on totta kai edelleen kyse siitä, että suostuuko nämä kaikki osapuolet, pystyykö näiden kanssa neuvottelemaan asioita maaliin ja näin poispäin. Tämä on sitä niin kuin rahoitusalan crème de la crème touhua, mun mielestä mielenkiintoista siitä touhua, koska tässä täytyy olla niin kuin osata numerot, ymmärtää, niin kuin olla visiota ja osata neuvotella ja myydä tätä transaktiota. Että tässä niin kuin vaaditaan tällaiselta porukalta, toteuttajaporukalta niin kuin kaikkia ominaisuuksia, että se menee mahdollisimman nätisti maaliin. Ja vastaavasti niin sitten sellaiset, niin kuin tämä KKR ja muut, joilla on niin kuin historia, että kun ne tekee asioita, niin ne menee nätisti maaliin ja ne tuottaa aivan hemmetisti. Niillä on sitten niin kuin mainetta sen mukaisesti ja myöskin tekevät sitten
itselleen ja asiakkailleensa vastaavanlaisia hienoja tuottoja. Useinhan on sillä tavalla, että globaalit markkinajohtajat ei ole näitä firmoja, joita ostetaan, vaan ne on just niitä ostajia, joilla on ne isot taskut ja ne tarvii jonkun pienen palasen. Ostettavat firmat on yleensä paljon pienempiä kuin tämä ostajat. Sitten jos on isojen firmojen yhdistyminen, se on sitten fuusio, mergeri sitten, mikä on oma taiteenalansa. Palataan siihen joku toinen kerta. Mutta lopuksi vielä nyt ennustus. Miten käy Elon Musk ja tämä Twitter-saaga? Totta kai meidän täytyy heittää kehi joku pieni veikkaus siitä, mitä tästä tulee tapahtumaan. Okei. Tämä on taas tätä, kun arvioidaan niin kuin, täysin random tulevaisuutta, mutta mä luulen, että Elon Musk ei saa niin kuin, ulkopuolista rahoitusta tähän omaan crusadiinsa, ja hän jos tämä koko Twitter-kuvio toteutuu, niin hän kimmastuu niin pahasti siitä, kun hän on kuitenkin niin kuin, Elon Musk, niin hän myy vähän Teslaa ja ostaa itse käteisellä koko paskan pois niin kuin matelemasta. Ja sitten se, että miten Twitterille käy, niin se on sitten herran haltuun. Mä en tunne sitä Muskin ajatusmaailmaa sen osalta, että se on ihan sattumanvarasta, mutta varmaan on, että vauhtia ja vaarallisia tilanteita tulee olemaan. Mulla on vähän samantyylinen veikkaus. Mä veikkaan siinä, että hän on aika sinnikäs kaveri. SpaceX, että kuinka sä nyt teet peltipurkista raketin ja lähetät se tonne avaruuteen. Jonka sä pystyt vielä laskeutumaankin. Kyllä, siinä mentiin ihan riskirajalla tässä monta vuotta, mutta nyt on päässyt se kriittisen vaiheen yli. Siinä mä katsoin tämmöisen leffan pääsiäisen aikana, että mä tiedän kaiken nyt Elon Muskista ja hänen tuosta avaruuden valloituksesta. Mutta mä veikkaan, että lopulta hän naulaa tämän. En tiedä, joutuuko korottaa hintaa tästä alkuperäisestä. Ja oikeastaan ainoa, mikä voi pilata tämän Elon Muskin crusade on se, että sieltä oikeasti tulee nämä isot firmat, kuten mainittu, sotkemaan tämän homman, jolla oikeasti on synergiaa tämän Twitterin kanssa, eikä se sitten ole kyse siitä, että Musk vaan haluaisi Twitterin, koska se käy hänelle liian kalliiksi, että hän joutuu sen takia jossain vaiheessa siitä ehkä luopumaan, mutta kuten sanottu, niin tekee hyvät rahat tässä välissä sitten, myy sitten paljon kalliimmalla sille Zuckerbergille tai jollekin muulle se vaikka, mutta jos ei sitä tule, hän naulaa tämän ostotarjouksen. Se on mun veikkaus. Näin. Eli laittakaa sitten omat veikkauksenne, #rahapodi@nuude.fi, kommentoitte tubeen, mitä tässä saagassa käy. Tässä varmaan 2-3 viikon kuluttua viimeistään tulee se ostotarjous, jos ei joku muu twisti sitä ennen käännä tätä ihan tai joku ympäri. twiitti. Niin, joku muu käännä tätä ympäri ja mennäänkin ihan toiseen suuntaan, mutta näillä tiedoilla, näillä näppylöillä kohti seuraavaa jaksoa. Moi moi. Moi moi.